mukaan Rami Rentin uratarinat podcastiin. Mun nimi on Arto. Ja mä oon Hanna. Tässä podcastissa me kutsutaan studion vieraaksi pitkän linjan ramilaisia ja jutellaan heidän kanssaan urasta ja siitä, mitä Ramilla työskenteleminen on. Tänään meillä on vieraana Aleksi Kivistö, asset manageri Suutarilasta. Tervetuloa Aleksi vieraaksi. Kiitos paljon, mukava olla täällä. Kiva, kun pääsit meidän vieraaksi. Kerroksä meille alkuun vähän itsestäsi ja sun työtehtävistä Rami Rentillä? Joo, eli mä oon 33-vuotias pojan kloppi. Asun tuossa Ilmalassa Maikkarin vieressä vaimon ja vuosi ja 2 kuukautta vanhan pojan kanssa. Hmm. Ja tässä on nyt viimeisistä hyvistä yöunista tuommoinen vuosi 3 kuukautta ehkä aika pyöreästi. Vapaa-aika, no ennen koronaa, niin pitkälti menin pallopelien parissa tai punttisalilla tai lenkillä. Tällä hetkellä se on oikeastaan pojan kanssa telmimistä. Eli siinä on ehkä niin kuin noin briefisti. Hmm. Olisiko vielä töistä jotain vai? No saat sä niistäkin kertoa. Ei ole pakko. No tosiaan mä voisin ehkä tähän alkuun avata, mitä asset manageri tekee suurin piirtein. Joo. Eli tosiaan omalla vastuulla ehkä semmoinen päällimmäisen asia on toi meidän kapeksi. Eli kapeks, sekin jos käännetään kansankielelle, niin on se rahavara, mitä meille vuodessa jaetaan, mitä me käytetään sitten meidän käyttöomaisuuteen, eli koneisiin ja kalustoon, mitä vuokrataan eteenpäin. Sen lisäksi on muutamia muita asioita, mitkä ei ehkä ole niin day to day, muun muassa tradingia, mitä puhutaan Leinonteron kanssa, palvelukeskusta Kyläupa Jarin kanssa ja pricingi ehkä Arto Palsion kanssa eniten. Milloin olet aloittanut Rami Rentillä ja mihin tehtäviin tulit meille? Tulee helmikuussa itse asiassa 8 vuotta täyteen. Mä itse asiassa alun perin hain tehtävää, se oli 1,5 vuoden pesti vuokrafirman kautta ja se oli itse asiassa ruotsinkieliseen laskutukseen, mikä on nyt sinänsä melkein sama kuin mitä mä tällä hetkellä teen, mutta siinä itse asiassa haastattelun puolessa välissä noin. Seila Siljamäki sanoi, että on avautunut itse asiassa toinenkin tehtävä, mikä ehkä kiinnostaisi enemmän meikäläistä mun historialle. Mikä oli siis asset specialisti tai fleet assistant siihen aikaan, eli periaatteessa niin kuin kalustokirjanpitoa ja sitä hallintaa. Niin päädyin itse asiassa siihen hommaan sitten sen työhaastattelun jälkeen. No miksi silloin aikanaan sitten päätit hakeutua siihen tehtävään ja Rami Rentille? Mikä sua erityisesti kiinnosti? No nyt kun ollaan tietysti niin kuin aina niin täysin rehellisiä, niin mua kiinnosti eniten, että se oli nimenomaan 1,5 vuoden pesti. Eli mä olin silloin vielä yliopistolla itse asiassa töissä ja opiskelemassa ja halusin Helsingistä jonkun duunin hetkeksi ennen kuin piti lähteä toiseen vaihto-opiskeluun Ateenaan nykyisen vaimon kanssa. Mutta sitten tosiaan tie jäikin Rami Rentille, niin vaimo pääsi lähteä itsekseen. Musta tuntuu, että se oli win-win, vaikka toki silloin ei tuntunut siltä, kun katteli kuvia Ateenasta ja itse vähän tuolla loskasäässä. Niin. Ja sä olit täällä Suutarilassa. Mä olin Suutarilassa. Melkein yhtä hieno kuin Ateena. On. Joo. Akropolis tai Puistolan ostari. Oikeastaan aika sama. Okei. Onko sulla ollut muita tehtäviä kuin se, mihin sä silloin tulit? Joo. Ja nyt sitten, mitä sä nyt teet? Joo, mä en olla siinä asset-tiimissä varmaan ehkä parisen kuukautta ja sitten meillä aukesi positio tuossa business controlling tiimissä. Ja se oli itse asiassa, mitä mä olin periaatteessa halunnutkin tehdä ja vastasi aika hyvin sitä koulutuspohjaa, mitä oli. Niin siirryin siihen ja sitten itse asiassa jatkettiin sitä määräaikaisuutta vielä kuukaudella, jonka jälkeen sitten vakinaistettiin Rami Rentille. Eli asset-tiimin kautta business controlling puolelle. Kerrotko vähän tarkemmin vielä, miten sä oot itse kokenut? Onko tullut niinku lisää vastuuta ja haasteita? Joo, itse asiassa tämä on varmaan semmoinen asia, mikä itseä niin kuin on ruokkinut kaikista eniten. Eli päässyt vuosien varrella tekee oikeastaan aina vähän niin kuin uudenlaisia erilaisia tehtäviä. Ja nimenomaan ehkä niin päin, että vastuut on sitten kasvanut aina, kun mennään eteenpäin. Tosiaan aluksi siellä asset-tiimissä aloitin, sitten siirryin business controlling tiimin assistant controlleriksi. Eli tein aluksi enemmän avustavia tehtäviä. Sen jälkeen ruvesin vääntää enemmän niin kuin kirjanpidollista puolta ehkä, jos näin sanoisi, controlling näkökulmasta. Sen jälkeen ehkä enemmän syvennyin hinnoittelun puolelle. Sitten sen jälkeen entisen kollegan Hukarin kanssa tehtiin päittäin vaihto niin sanotusti. Eli se siirtyi tekemään pricing business controlling ja itse siirryi fleettiin. Fleetin hommiin siellä kehitettiin
prosesseja myös, mutta enemmän niin kuin lukuja siellä taustalla, mitä mitataan ja miten mitataan, mitä siellä tavoitellaan. Sitä kautta sitten itse asiassa päädyin myös Fleetin kirjoille, eli mä olin hetken periaatteessa puoliksi business controlling tiimissä ja puoliksi Fleetissä, eli sain vastuulleni ton audit ja asset tiimin. Eli toinen tiimi, mikä on itse asiassa nykyään Heikkosen Niklaksen alaisuudessa, niin hoiti näitä meidän fleet reviewtä ja inventointeja ja muuta. Ja sitten asset tiimi tosiaan, mitä aikaisemmin mainitsinkin, niin kalustokirjanpitoa. Sitten rupesi siinä vaiheessa olemaan jo aika kädet täynnä niin sanotusti, niin onneksi tuli business controllingiin apukädet, niin pääsin siirtyä enemmän sinne fleetin puolelle. Ja sitä kautta taisi ensimmäisenä tulla tradingi, mitä lähdettiin sitten viemään eteenpäin. Eteenpäin Leenon Teron kanssa ja sitten siitä on niinku palasia tullut yksi kerrallaan lisää tosiaan siihen, että olisiko ollut palvelukeskus seuraavana, mitä tosiaan Kyläupo Jari vetää tiimiesimiestensä kanssa. Sitä paljon kehitettiin silloin, kun se launchattiin. Nyt aika hyvin asiat juoksee jo omillaan niin sanotusti, eli itse on ehkä seurantapalaveressa nykyään enemmän mukana. Sitten on nyt, kun toinen konsernin kollega Mia siirtyi sitten maayhtiöstä ylöspäin, jos niin voi sanoa, niin sieltä tuli tosiaan sitten CAPEX-vastuuta muun muassa ja sitä on tosiaan sinänsä mun mielestä mielenkiintoista puuhata, koska sehän menee pitkälti prosessi niin, että toimipisteeltä tai myynniltä tulee tietoa, että mitkä tuotteet meillä on vähissä. Sama tieto tulee saatavuuden tiimiltä. Niitä koetetaan sitten parhaan mahdollisen ymmärryksen ja analyysin mukaan niin tuottaa tuotepäälliköiden kanssa niin kuin ostoslistoiksi. Eli mitä tuotteita me haluttaisiin hankkia, jotta pystytään paremmin palvelemaan asiakkaat pisteillä, myynneissä ja projekteissa. Mä itse asiassa meinasinkin seuraavaksi kysyä, että ketkä tai mitkä on niin kuin ne tahot, kenen kanssa sä teet sitten yhteistyötä. Luettelit tuossa paljon eri osastoja ja tehtäviä, mutta jos ajatellaan kuulijalle, kerrotaan vähän nyt sitten, että mitkä ne on ne toiminnot, mihin sun työ sitten vaikuttaa ja kenen kanssa sä teet yhteistyötä ja miten se konkreettisesti sitten näkyy. Joo, periaatteessa, no niin kuin sanoin, niin nykyään aika monessa mukana, eli välillisesti väittäisin, että liittyy kaikkiin Ramirentin henkilöihin. Eli tosiaan, jos mietitään nyt vaikka ensin palvelukeskusta, siinä Jarin ja tiimiesimiesten kanssa koidetaan kehittää prosessia, mikä oikeastaan palvelee koko meidän Ramirent Finlandia. Eli asiakaspalvelusta sinne loppupään periaatteessa sopimushallintaan ja laskutukseen. Itsellä ehkä, jos miettii niin kuin työaikaa, mihin eniten käyttää päivässä, niin on nimenomaan sitä CAPEX, eli sijoitusrahan niin kuin miettimistä nimenomaan on sitten myynnin tai tuotepäälliköiden tai ihan pisteiltäkin tulee kontakteja, että näitä ja näitä tuotteita tarvittaisiin lisää tai näin ja nämä tuotteet on liian huonossa kunnossa, että pitäisi hankkia uusia. Eli monipuolisesti yhteistyötä. Monipuolisesti ja se on itse asiassa asia, mistä mä tykkään melkein ehkä sanoisin eniten mun työssä, että pääsee olemaan monien ihmisten kanssa tekemisissä. Mm. Se on kyllä ehdoton plussa, että sen on koronavuoden aikana huomannut, että kyllä mitä enemmän on ihmisten kanssa tekemistä, niin sitä mukavampi. Hienoa kuulla. Mikä sun näkemys saa Ramirentin niin kuin vastuuta ja uusia haasteita, jos on niin kuin halukas ja kykenevä? Kyllä mä itse näkisin, puhun nyt ehkä omasta puolesta ja niiden, ketä on vierestä seurannut, niin kyllä mun mielestä Ramirentin se hyvin onnistuu, mutta totta kai se on myös sellainen, että sun pitää itse tuoda sitä esille, eli jos istuu käsiensä päälle ja odottaa, että miksi kukaan ei hae mua uusiin projekteihin, niin se ei onnistu. Mutta jos sä tuot se mielipiteen esille ja kerrot esimiehelle, että hei, mua kiinnostaisi nämä ja nämä hommat, niin mä näkisin, että Ramirentillä hyvin pääsee tekemään erilaisia asioita etenemään. Joo. Mikä on sun mielestä parasta sun omassa työssä tai läpi vuosien ollut parasta näissä työtehtävissä? Mä ehkä eniten tykkään, niin kuin liittyy ehkä Ramirentin niin kuin työkulttuuri ja ylipäänsä siihen, että jos porukka on valmiita ottaa vastuuta, niin sitä annetaan ja yleensä myös on valtuudet tavallaan myös suorittaa se tehtävä. Eli ei ole vaan niin kuin joko tai vaan. Yleensä menee loogisesti käsi kädessä. Joo. Hienoa kuulla. Miten sä arvioisit Ramirenttia työnantajana? Sanoisin, että Ramirent on aika avoin työnantaja. Mä tykkään siitä, että porukalla on oikeasti tosiaan niin kuin on vapauksia tehdä tehtävänsä parhaalla katsomallaan tavalla. Ei nyt toki
ihan jokaista positioa koske, mutta pitkälti nämä, mitä itse on tehnyt ja mitä on vierestä seurannut muiden tekemistä, niin se ehkä kuvailee mun mielestä Ramirenttiä hyvin. Eli. Sallitaanko tavallaan virheet? Miten meillä on? Mun mielestä virheet sallitaan. Ehkä tärkeintä, mitä itsekin arvostan työn tekemisessä, on se, että sit ne myönnetään eikä jäädä selittelemään. Eli jos virhe tehdään, niin nostan käsi pystyyn ja sitten mennään eteenpäin. Ja on vapaus. On vapaus ja nimenomaan sitten mietitään, että mikä meni vikaan ja sitten korjataan se jatkossa, ei tehdä samaa virhettä. Eli sinänsä niin kuin itseään korjaava toimintamalli. Joo. No, mitäs sun uran aikana, onko sulla jotain tämmöisiä mieleenpainuvia sattumuksia tai jotain niin kuin ajanjaksoja tai muita, mitkä on niin kuin erityisesti painunut sun mieleen? Joo, itse asiassa on paljonkin sattumuksia ja paljon todella hyviä muistoja. Varsinkin jos miettii, että tosiaan 8 vuotta ollut samassa talossa. Mun ikäisessä on nykyään aika harvinaista itse asiassa. Porukka tykkää vaihdella. Ehkä itselle, mitä tulee päällimmäisenä mieleen, niin on kaikki esimerkiksi ramikapit, mitkä on niin kuin erittäin mukava etu. Eli käydään pelaille jalkapalloa muiden maiden kollegoita vastaan. Se on hauskaa. Ehkä jos miettii yksittäinen semmoinen hauska tarina, niin on tuosta muutaman vuoden takaa. Meillä oli silloin business controlling tiimissä Kaisa, olisiko ollut ehkä viikon verran töissä. Sitten kuuli, että on eläkekahvit tuossa suutarilla yläkerrassa. Ja mentiin sitten sinne ja ne oli tosiaan eri kollegaan kuin joka tuli sitten ovella vastaan. Sieltä tuli Hannu vastaan ja oli lähdössä itse ulos kahvihuoneesta ja Kaisa kävelee sisään ja tarjosi saman tien reippaana tyttönä kättä ja onnitteli eläkkeen johdosta. Koko huone meni aika hiljaiseksi ja Hannu ilmoitti, että hän ei vähän aikaa vielä eläkkeelle jäämässä. Ja sen jälkeen Hannu muisti Kaisan nimen kyllä. Niin. Toisinkin päin itse asiassa. Joo. Se naurattaa edelleen tästä varmaan 5 vuotta aikaa. Hyvä, että tämmöisiä tapahtumia onkin, että ei ole niin totista aina ja uskaltaa laittaa itsemme peliin. Miten mieltä sä oot niin Ramirentin työyhteisöstä? Minkälaista täällä niin kuin olla? Sanoit jo, että tavallaan viihtyy ja 8 vuotta oot ollut, mikä on niin kuin nuorelle kaverille pitkä ikä yhden työnantajan palveluksessa, mutta millainen työpaikka tämä on? Mä itse tykkään. Tämä totta kai siis varmaan riippuen henkilöstä, kenet kysytään, että missä positiossa on, että joutuuko niin sanotusti hätyttelemään muita vai mikä on se rooli. Mä itse tykkään, että niissä tehtävissä, missä mä oon ollut, niin erittäin hyvin on puolettu yhteen hiileen. Eli tehdään yhdessä nimenomaan. Aika usein, tai sanotaan, että lähes aina me nähdään, mikä on se yhteinen goali. Että totta kai jossain vaiheessa on ristiriitoja. Sitten on taas ikävämpi ajanjakso, että saadaan selvitettyä ne ongelmat. Niin kuin pääkuvassa, niin tehdään nimenomaan yhdessä yhteisiin tavoitteisiin pohjalta. Joo, mahtava kuulla. Jokaisen jakson lopussa meillä on tapana kysyä vierailta tämmöiset ystäväkirjakysymykset ja niiden aika olisi sitten nyt. Onko valmiina tähän? Totta kai. Hyvä. Mitä sä harrastat? Jalkapallo ja sulkapallo. Yes. Mikä on sun suosikkikirja tai TV-sarja? Suosikkikirja? Kyllä mä varmaan sanon, että Tuntematon sotilas. Suosikkisarja ehkä Game of Thrones tai Narcos. Okei. Okay. No mikä oli lapsena sun haaveammatti? Kuulemman, tätä mä en itse muista, mutta kokki. Okei. Okay. Sitten mä olin kuulemman jonkun yhteiskuntaopin tai historian tunnin jälkeen tullut kertoa äidille, että Suomen lähes kaikki presidentit on ollut asianajajia tai lakioppineita, niin sitten mä olin muuttanut sen mielipiteen, että musta tulee oikeustieteiden maisteri, mutta onneksi ei. Mutta ehkä presidentti vielä jonain päivänä. No joo, jos mulla on samoja viboja kuin Trumpissa, että ehkä siinä on vielä potentiaalia. Jäämme me odottamaan, joo. No mikä on sun elämän viisaus tai motto? Elämän viisaus tai motto? Jos puhutaan niin kuin yleisesti elämässä, niin ehkä kerran se vaan kirpasee. Eli jos sä teet jonkun asian ja sä teet sen nopeasti, niin se on yleensä paras keino hoitaa ne. Puhutaan sitten jalkapallossa puoliksi ironneen kynnen repäsemisestä tai jonkun tehtävän tekemisestä. Niin kun sä teet sen, niin sit se on ohi niin sanotusti. Hyvä neuvo. Kiitos tästä haastattelusta. Oli hienoa kuulla, mitä Asset Managerin niin kun työ pitää sisällään ja miten se on rakentunut tähän saakka. Joo, kiitos Aleksi, että pääsit vieraaksi. Kiitos paljon, oli hauska rupatella.
Kiitos, kun olit mukana tämän päivän uratarinan parissa. Meidän ystäväkirjaosion sä löydät myös meidän Instasta Ramirent Finland. Tämä oli nyt sitten viimeinen uratarinoita podcastin jakso tältä erää. Joo, nyt saatiin pakettiin 7 erilaista uratarinaa Ramirentillä. Mitä Hanna sulla jäi mieleen näistä? No ainakin se, että meillä työskennellään tosi laajasti erilaisissa työtehtävissä ja erilaisilla taustoilla on tullut meille porukkaa töihin. Kyllä, ja oli hyvin polveilevia uratarinoita, kun kuultiin erilaisia ihmisiä. Kyllä, ja yksi juttu, mitä mä mietin, niin muistaaksä Arto, mikä oli semmoinen juttu, mitä oikeastaan kaikki meidän vieraat korosti niin kuin siitä, että miksi he tykkää olla meillä Ramilla töissä? Joo, mä kanssa tuossa eilen mietin, että kaikki mitä jokainen korosti, oli se yhteishenki, yksi Rami, tekeminen täällä meillä Ramirentillä. Ja jotenkin se korostui vaan puheessa todella hienosti. Näin just. Nyt vielä kun tullaan siihen, että minkä takia me niin kuin lähdettiin tekemään tätä podcastia, niin on se, että me tuotaisiin meidän kuulijoille ja potentiaalisille ja innostuneille työnhakijoille vähän laajemmin ilmi sitä, että millainen työpaikka me ollaan. Niin mitä sä nostaisit vielä niin kuin tälleen viimeiseen jaksoon sitten kuulijoille esiin? Joo, ihan oikein se osuit. Ne, jotka nyt miettii, että pitäisikö hakea Ramirentille töihin tai millainen työpaikka Ramirent on, niin näiden uratarinoiden pohjalta voi kyllä todeta, että Ramirentillä osaava ja vastuuntuntunen työntekijä saa vastuuta ja pääsee etenemään urallaan ja saa uusia mahdollisuuksia kehittää itseään, ja siinä niin kuin Rami tukee hienosti näitä polkuja. Joten jos sä just nyt mietit, että laittaisinko avoimen hakemuksen tai laittaisinkin tiettyyn tehtävään hakemuksen sisään, niin tee se ja tuu tänne Rami-jengiin mukaan. Joo, näin just. Ja hei, jos kuulijana haluat lähettää meille palautetta tai haluat kertoa, että missä haluaisit kuulla meidän tulevissa podcasteissa, niin laita ihmeessä palautetta meidän somekanavissa tai sitten meidän asiakaspalvelun sähköpostiin. Arto, kerroksä vielä, mikä meidän asiakaspalvelun sähköposti on, niin kaikki löytää perille. asiakaspalvelu@ramirent.fi. Myös kommentit näihin podcasteihin on tervetulleita. Joo, me odotetaan niitä innolla. Ja podcastien osaltahan me jatketaan vuoden mittaan. Arto, mitä meillä on tulossa? Juurikin näin. Meillä oli huikea menestys webinaari joulukuussa 2020. johon me tehdään jatkoa. Webinaari käsitteli kestävää kehitystä päästöntä työmaata muun muassa. Keväämällä 2021 tulemme podcasteissa kertomaan lisää näistä aihepiireistä alan ammattilaisten kanssa. Mahtavaa. Pysykää siis kuulolla meidän someissa ja seuratkaa siellä meidän meininkiä. Uratarinat podcast oli nyt tältä erää tässä. Kiitos Arto. Kiitos sullekin Hanna ja kiitos kaikille meidän huikeille uratarinoiden kertojille, ketkä oli mukana. Joo, ja kuulijoille myös. Aivan näin. Kiitos teille ja hyvää jatkoa. Moi moi. Moikka. Mitä? Siitä nauhoitettiin. Siinä loppuu. Näin sitä. Joo. Okei, täällä kysyy ihan uudestaan. Hyvä juttu uudestaan. Kysyt sä uudestaan, vai vastaanko mä vaan? Vastaan vaan, kun mä en muista, mitä mä kysyin.